Laitetaanpa sitä vähän kuvausta päälle ja pistetään tuosta kaivurista niin lämmitin päälle. Eli nyt tää on nollassa mittari, mutta että saa ikkunat sulaksi, niin tämä Pinarin S5 sovellus on tämmönen, että painetaan tuota käännöstysnappia ja sen jälkeen se menee tänne tekstiviestivalikkoon ja täältä lähetetään tekstiviesti sitten sinne ja kohta puoli odotellaan vastausta. Eli nyt on kello 9.38 ja katsotaan sitten siellä paikan päällä. Tästä on 10 kilometriä ja mettäautotietä, että vie semmoisen parikymmentä minuuttia ja sitten kävely päälle niin puolisen tuntia kun on koneella. Niin, että kuinka se on kone lämmennyt. Kohta pitäisi tulla, no sieltä tulikin niin. Eli sieltä se vastasi, että siinä on 12 volttia jännitettä, 0 astetta on siellä purkin sisällä ja siitä se lähtee lämpiämään. No niin, ja nyt kun kyse harrastushommista, niin sehän olisi rikos, jos ei ota polttopuita matkan. Valitaan tästä semmoset mukavat tulistelupuut, että saa makkara paistella mettässä. Niin. Muutenhan se menee liian vakavaksi harrastushommissa, jos ei makkaraa tulia kerkiä tekemään. Tässä on aikaisempia savotoita puita sitten pystyy ottaa matkaan, niin tarvitsee mettässä alkaa vuoloskelleen. Vähän kumminkin tämmöstä pohjemimpaa juttua. Näin, katsotaanpa sitten tuolla vähän myöhemmin lisää. No niin, nyt lähdettiin ajelle mettään päin ja pikku pätkäkäs täällä alusta ja vähän sateli tää lunta ja tämä ei toissapäivänä aurattu, eilen tuli vähän lisää, mutta ei haittaa etenemistä. No niin, nyt ollaan kohteessa ja kamaa kantoja kohti konetta. Mä kipitän tuonne koneelle, niin katsotaanpa sitten lisää. Kyllä. Mitäs täällä on? Nyt on 10 ja 14 ja 35 minuuttia oltu päällä ja 75 astetta on tuon mittarin mukaan tietenkin. Päädyttää vähän telikkopalikkassa.
Vähän sammutetaan se näin ja heitetään reppu pois selässä ja kevässään pistää virrat päälle ja sekataan öljyt ja voidaan sitä teräyttää käyntiin. Täällähän se vielä jälkipoltolla. Elikkä se on tuohon pumpun päälle asennettu. Tässä mulla ja nyttehän se on asennettu siihen. Ei tässä nyt niin hirveästi ollut paikkoja mihin laittaa. Ainoa tuossa on huono, että tästä tuohon konepeltiin tehdään vähän reikiä suojaa. Meinaa vähän lumisien sulata tuohon päälle. Muuten ihan ok juttu. Ja öljyäkin näyttäisi vähän näin. Ja remmi. Ihan ok. Joo, kyllä siellä öljyä on se mitä tarvitseekin. Tuosta päävirta tsekkaus, että ei ainakaan ei ole isompia vuotoja on. Ja katsotaan vielä. Öljy, hytikkää öljyä neste. Katoppa siellä ei näy, mutta en usko että on kaukana. Nestettä on. Tuossa on Pinarin säiliö on tehty erikseen tuohon. Ei ole tarvinnut porata reikiä tuonne katsoa mistä. Erillinen järjestelmä kokonaan. Katsotaanpa lähteekö JCP käyntiin. Sitten hehkutetaan keksiä muistoksi. Ja kokea. Jäällä. Mä oon vaan täältäkin lämpäriä päälle. Ja muuta kuin koneen lämmittely. Takapuntissa tämmönen lisäpuntti ja tähän on tehty työkalulaatikko. Täällä saa sitten sillä öljyä ja laikkaa ja nyt pannaan vielä puukki sinne kaveriksi. No, jos tässä vähän samalla kun tämä lämpiää, niin esittelee tätä konetta. Eli peruskonneenahan tässä on tämmönen JCP 8085 Eco vuosimallia 2012 normaalilla, eli normaali kaivupuomi ja tyvipuomi ja sitten tässä on tämä tyvikääntö. Ja jos sitten mennään varusteisiin, niin tämä on varustettu 600 rautateloilla taitetulla rautateloilla. Sitten se pinari mitä vasta katsottiin, se on sinne asennettu. Ja sitten tuo koura tarvitsee, tämä perus lisähydrauliikka ei riitä, niin tuohon on asennettu sitten ylimääräinen vasaraventtiili, jolla saadaan sitten tuo koura toimimaan. Ja sitä vasaraventtiiliä ohjaa pelkästään tuo kouran logiikka. Ne on niinkö oikeastaan perusvarusteet. Tietenkin valoja on vähän lisätty, paneelia, LED-paneelia. Siellä on omakin valot on mukana, mutta vähän käännelty tuonne reunalle.
sitten on tänne jatkoon laitettu kouralle omat valot. Nämä on tosi hyvät. Aikaisemmin ei ollut, niin tahtoo olla tuo vasenpuoli, eikö korjaan oikea puoli varsinkin vähän pimeännossa. No sitten kouravarustuksena on Keton Force W koura ja sitten on TMK jatkopuomi. Ja tässä on semmonen ominaisuus, eli tähän kuuluu myös TMK 200 energiakoura ja se pystytään tuohon vaihtamaan tähän tämän kouran tilalle. Tästä vain tapi pois ja linkku tulee sen tuon giljotiinikoiran linkku tulee näihin sen omiin kiinnikkeisiin ja tuolta pistetään letku poikki. Siellä on liittimet ja tästä on sähköliitin on kans tuossa kannen alla, eli se kytketään se giljotiinikoira tuohon sitten paikalleen ja sen verran pitää tuossa on venttiilit, josta käännetään virtaussuunta. Kun mulla tässä toimii tässä koura-asennossa tämä jatkopuomi hydrauliikka tuolla kauhan hydrauliikalla ja tuossa giljotiinissahan se vain muutetaan sillä tuo linkku kääntyy ja sitten tuolla lisähydrauliikalla käytetään sitten tuossa energiakourassa niin sitten jatkopuomia ja giljotiinia, keräilykouraa ja karsinta ja siellä on vain sitten sähkönappi, millä voidaan vaihella niiden toimintojen välillä. Mutta tässä motokourassa se on nyt toimii niin, että kauhan hydrauliikalla käytetäänkin tätä jatkoa ja kourassa on sitten oma kääntäjä integroituna tuohon tilttiin. Tämmönen vehe ja sitten jos tuonne kopin sisälle mennään, niin tuo kourahan on varustettu Technikion Lockerin mittauslaitteella. Kun hetki menee, kun se käynnistelee ittiä. Noin se on käynnissä ja sitten tässä on näkyykö nuo kahavat, katsotaanpa. Näkyykö nuo kahavat? Jaa, ei mulla näykään tuosta, mutta toivottavasti näkyy. Vähän kääntää alas, no niin kyllä ne näkyy. Eli tässä on nämä tulee kouran mukana, siinä on kouran toiminta ja plus sitten, että me ollaan rakentanut tähän niin, että täältä kun kääntää kytkimet toiseen asentoon, niin tässä on nuo energiakouran napit, niin nämä toimii myös nyt tuossa kouran toiminnossa ja samoin nämä kaivurin oman napit, pois lukien tämä propoventtiilinappi. Mutta mulla on tänne pituudet ja puulaadut laitettu näille napeille. Tästä pystyy muuttamaan IOH vai syötöt napeilta, niin pystyy tuolta sitten valitsemaan mitä nappia haluaa käyttää. Ja nyt voitaisiin panna vähän vaikka kouraa lämpiämään tuosta. Lauhapäivä nyt aika näppiinkin lähtee tämä. Elikkä nyt tämä ajetaan tänne tavallaan niin työasentoon. Sitten tuo 6/2 venttiilistä käännetään virtaus, niin nyt tämä alkaa toimia tämä jatko tällä kaivukauhan hydraulikalla. Ja nyt me pitää aukassa koura auki ja nappiin, niin nyt on koura aktivoitu. Ja nyt kun me pannaan koura alas, niin me voidaan vähän kokeilla, että lähteekö siellä. Eilen kävi aivan sulana ja nyt on vähän pakkasta, niin näköjään toinen tela joutuuko käymään vähän löysäännöksesti.
yllättäisi siihen, että nasahtanut jäähän. Nyt se lähti auki. Nyt lähti auki. Noin. Ja nyt kun me painetaan eteen nappia ja koura auki, pidetään pohjassa 2 sekuntia, niin lähtee lämmitystoiminta päälle. Pikkusen kierroksia. Noin keviästi kulkee. Mutta tämmönen aparaatti. Mepä jää tätä lämmittelemään, niin katsotaan tehdäänkö pätkää vähän lisää tuossa, kun saa ikkunat sulaksi jotakin nähdäänkin. No niin, nyt on konetta vähän lämmitetty ja lämmitetään vähän lisää tuossa. Tuosta on vähän valoita tuohon kouralle päälle. Tomi ja sitten vähän safaa läpi. Hän on lauhaa päivä, niin aika nättiin saa vehkeet läpi. Hyvähän niitä on vähän lämmitellä. Kyllä öljyäkin näyttäisi alkavan tulee. Näytäpä tuonne. Sen verran on tullut lunta, jotta niitä on. Selvästikin jollain jo jumiinsa. Nyt päästiin. Varmaan pitää auttaa, elikkä nyt vähän mulla noin joudun ajamaan tätä näin, koska no letkut on vähän pitkät tuossa. Saatatko tällä sitten vaan autellaan tätä kaivuria täällä metsässä. Nyt kun on öljyt kylmät, niin tämä on vähän kankia tää meno, mutta kyllä se siitä. Ja aivan tämmönen, oon huomannut tässä käytännössä semmosenkin jutun, että kaikista fiksuuko tätä auttaa. Aika herkästi saa telan pois päältä, kun alkaa täällä pelkillä teloilla suttaa. Eteen taakse niin suoraan pystyy aivan hyvin ajamaan, mutta sitten jos sattuu, että joutuu alkaa linkuttelemaan ja kääntää, ja no sattuukin, että se on tuo kanto jää tuonne telan takaa ja käännäytät sitten ja pyöräytät sitä telaa, niin sehän on pois päältä. Avittamalla niin haittaa vaikka kantokin, kun se niin keveästi menee sitä yli vaan, niin se ei pääse painaa pois. Ihan niin kuin sellainen kantapään opetus tullut siihen. Tällainen mietin, että mähän nyt aivan pölmöläisten hommaa näitä ottaa pois, mutta näin me ahottiin eläpäsä ja sitten saan tasaisen mettän tänne. Nämä on semmosia taimia, että ei näistä koskaan mitään tuu, mutta tässä lämmittelyssä ja koneen eestä ne ei vähän rappaa ikkunoita ja kesällä kun laikuttelee, niin eipäpä oo sitten tuossa läpänyt sitten. No, älä sitten tule mene poikki. Eipäpä oo sitten. No. Meikäläisen kun ei saatu. Nyt. Enkä minä ei ole tuolta lähtenyt alta, kun tästä vain napsin. Eikä sitten, jos kone on lämmin, niin edelleen päältä. Mutta tässä vähän kouraa lämmitellä sen näitä voi. No aika siinä mielessä, että sitä aika hyvin harvoin lähtee tuo, vaikka näitä risuja leikkoikin, niin pysyy teräpaikallaan, niin näitä on ihan mielellään tekkeekin. Ja näitä alkaa jollain täällä Etelä-Lapissakin ihan mukava hinta tuolla energiapuulla, että sinänsä pahan kerättynä. Näin kun tekee harrastuksena eikä ole mistään niinku muuta kuin hankinta hakkuusta, mutta ei ole tulonhankinnasta kyse, niin mikseipä ei sitten vähän värkkäilikään. Mutta kukaanenkin tekee. Elikkä tämän tiltihän saa pysymään pystyssä, kun tiltin nappia pitää pikkusaikaa pohjassa. Pari sekuntia muistaakseni aika mulla siinä, niin se jää sitten lukitustilla ja tuossa näkyy tuossa näytössä tuommoinen, mä
onko tuo nyt violetti pohjainen, siinä on tuommoinen joulukuusen kuva ja rasti päälle. Se ei lähdekaan, nytkö sahaa, niin se pysyy tämä koura pystyssä. Pystyy näitä keräilemään. Tähän on myös saatavina, en ole nähnyt, mutta ymmärtän, että tähän on semmonen kerruupihti ja se on tuohon ohjelmaankin. Siellä on ihan valmiit paikat. Menee sitten nyt poikki. Ja tosiaan tuo jatke toimii tällä kaivukauhan hydraulikalla, eli kun tuonne ulospäin pukkaa, niin jatko menee ulos, ja kun me sisälle päin käännään vivusta tai tuonne niin silloin menee jatko sisään. Tuosta me taidetaan jo ensimmäinen kuusi näreet tuosta. Nämä on vanhaa mettää, nämä on pieniä nämä puut ja siinä on tuommoinen, otapa tuo ensin, katsotaanpa saanko se vähän oksia mäkkeen sitten ja taas takaisin piltti päälle. Noinhan se lähtee. Energia. Tuohon kassa. Ja sehän on nyt se tässä tyvitaittoisessa se problema, että kun tuo puomi ei tuota ylemmäs käänny, tämä tyvipuomi, vaan miksi ne kaivurimiehet sitä sanoo, niin sepä sitten tämä korkeus on näin matalalla, eli tuo on tuolla 2,5–3 metrin päässä tuo koura. Niin tämä geometria on tässä nyt vähän sitten haasteellinen, eli läjät tulee väkistenkin vähän tuonne kauas, ja sitten kun tekee harvennusta, niin joutuu aika lailla perruttelemaan, tai sitten niin kainaloon tuolta kaukaa tekemään, sillä se onnistuu. Mutta tässä nyt kun minulla on tarkoitus, että mä oon vanha mettä ja tämä on heittänyt kasvamasta, niin tästä keräilen kaikki pois ja nuo minkä tää koura ei yllä, niin ne jää siemenpuiksi ja sitten se on sen hommansa tehnyt, niin sitten lykässään ne keräillään poikki. Ja tosiaan tästä toiminnosta vielä, että nyt kun mulla on mainittiin se vasaraventtiili, joka on tuonne jouttu ohittamaan, koska tuo koura tarvitsee vähintäänkin 120 litraa minuutissa tuoton, että se toimijakseen, niin, ja aina parempi mitä enemmän, niin olen joutunut sitten laittamaan tuohon, että sain toiminko. Näissähän ei ole 80 litraa tuo lisähydraulikan tuotto, niin se ei ole tuo koura sillä toimii, energiakoura toimii, ei mitään ongelmaa, mutta tämä koura tarvitsee, eli mulla on siellä pumpun ja venttiilipöydän väliin on laitettu vasarahydrauliikan tuo venttiili ja niin se koura ohjaa sitä, että aina kun kouralle lähtee käsky, niin se aukaisee venttiili, se vasaraventtiili ja silloin koura toimii, mutta se myös tekee sen, että sehän sitten tavallaan vähän kuolee tästä hydrauliikka tästä kaivurista, että kyllä tuo juuri pelaa tuo niin jatko voi vettää sisään ja kääntö toimii jollakin lailla, mutta puomia ei taho jaksaa nostaa. Ja pannaanpa tämä tuohon, joka tuu tielle. Puomia se ei jaksa nostaa, että jos niin sahako jää ulos, niin sillähän on käsky päällä, sillä hydrauliikka tuolla vasaraventtiillä, niin sepä ei sitten jaksakaan nostaa, jos jää kannon takaa. Eli siinä vähän pitää aina opetellut sen, että ei pyrki sen, ettei sahaa läpi, mutta tuo lumihanke on vähän vaikea nähdä, mutta pannaanpa tuo tiltti päälle. No niin, ajokonemies sieltä poltteli kauheasti tulla mettään. Mä en kyllä mittaamaan se kohdilla, ei se aivan tajaa hyppäs tuossa, mutta ei se haittaa, kun mä menee itselle tämä. No. Se kohta alkaa sitten pelittää.
Kyllä lumi vähän on alkaa olla näin semmoista. Se nyt tulee haittaa. Nyt käy nytkii vähän repoksia pois ja antaa mennä. Lunta on kyllä ihan jo. Siinä on kuusi. Kuusta on vähän kuitu. Lahojakin. No tosiaan tässä on semmonen homma, että niin on vanha mettä tai ojitusalueen. Tämä itse mettä ei ole ojitusaluetta, mutta se ympäristö on ojitettu. Ja Maurimyrskyn aikana tämä on kärsinyt tuulenkaatotuhoja ja jostakin syystä sitten sitä on silloin harvennettukin, mutta ei tämä ole alkanut tämä mettä kasvaa. Ei täällä joitakin latvoja on pitkällä, mutta kyllä ne on niinku, ei ole kasvua. Ei muuta kuin ketoa ja uutta kasvamaan. Sitä se mettähoito on. Tuo omia vielä. Katsotaanpa yltääkö tuoda. Se on 8 keskinä vasta, niin no ei pikkusen pääse tällä niin. Se on semmonen 8. Se on vähän haasteellinen. Siellä on koivu takana. Katsotaan possaanko mitä tässä saada. Tiltti jäykäksi. Noin. Koura kiinni. Se alaspäin ja se menee kyllä. Noin, olisiko se mennyt poikki ja sitten. Ei vielä vissiin mennyt poikki. Olisiko se tulossa? Tai sitten pitää lyö molemmat keto. Sahasko se kun ei enää. Ihan siellä on laippa jumissa. Kyllä se näyttäisi, että se on nyt poikki. No. Menneköhän se tuo koivu ottanut nyt. Tuosta, että saadaan nollille tuo mitta ja kuituahan sitten pitää ja käännetään se tuohon samaan pintaan. No se tietenkin vähän tämmöstä, mutta kun ei tämä ole ammatti mulla, kun harrastus vain, niin jos se joskus ei toisena päivänä menee komiasti käyttää, mutta toisena tuntuu, että pöystyttää. Varsinkin nyt jos täällä kyllä vähän koittaa Porissa niin enemmän, mutta tässä se haittaa. No väärä nappi. Tuosta haluttaa ottaa nuo risuu pois. Onneella sisäpuolella. Tää on tuo kaveriksi, niin tarvitsee yksin. Tosiaan joo, itse on tuo letkutus tehty ja käytettiin hyödyksi tätä TMK-letkutusmallia, eli tehtiin vaan, että se tulee tuolta alapuolta sitten ja minun tuossa ei ole sitä tuon puomin, niin kuin perinteisesti, että tuossa puomista menee letkut, mutta me ollaan tuo rakennettu tuolla. Siinä on pyörivät nipat on tuossa juuressa ja se on ihan ok. Oli toppareita piti vaan aluksi tehdä, että tahtoi mennä, että meni noita letkuja, kun se pääsi tuo vähän liikaa kääntyyn tuo kaljan juuresta. Otin piti vähän virittää, mutta ainahan se tulee tuommoisessa protossa, niin
Otetaanpa siitä koivuja. Näitä latvoja myönnä on aika oikein oksasia, niin panen tuonne tympiä itelle tehdään polttopuuksi nuo rangit. Niin nyt taas pitää melkein ajaa koneita tuossa. Käydä tuossa vauhtia tuosta rajalta ottaa. Taisin saada tuolla lähiöön. Elikkä tämä on aina työasennossa näin. Niin silloin siinä ei tule mitään haaveria, että vahingossa vetäisi tuohon, kun näissähän on tuo huomin kylinteri on tuossa niin aika tyrkyllä, että sen kyllä komiasti saa rikki. Menee tuokin tuonne. Kyllä tuokin tuonne tällä kertaa. Elikkä tämä on Kyllä. No. Mutta kyllä se sitten tehtiin topparit, että se ei pääse tuo koura painaa noita letkuja, niin kyllä se on sitten alkanut siinä pelittelyä. Hakkuri siinä hakkaa, voisi sitä vähän kuin leukoja aukon ja koivussa varsinkin. Nyt niin. Niitä näköjään löytyi jonkunnäköinen mittakin. 4/6 on tehnyt ihan käytännön. Se on niinku keviä käsitellä. Jaha, ja se olisi tuo kuusen näre vielä tuossa. Juuri 275 saa olla tuo kuijun alamitta, niin juuri ihan tuo siksi kelepää. Siihen saitetaan tuo ja ajella kone tuohon, kääntää toisinpäin. Mutta sitten semmonen takaportti on, että jos niin aivan jään alakki, ettei niin aukaisee oveen, niin se ovi, siinä on ovi tuo ovessa kytkin, että se ei ovi on auki, niin se koura ei saa pelata, niin se saat sitten voiman tuohon, eli se sammuttaa sen venttiili ja silloin toimii, pystyy nostamaan, tulee kaikki voima takaisin. Mutta aika vähän tarvitsee, että kyllä se kun tietää ja oppii pelaamaan, niin kyllä sen kanssa pärjää. Että se, että miksi on sitten tää on niinku päätynyt tämmöiseen ratkaisuun, että on tähän kaivuriin laittanut, niin oikeastaan niinku aivan siitä, että tämmönen aika edullinen tämmönen kaivuri on hankkia. Ja sitten kun tää silloin kaivuria aikaisemmin oli semmonen persveivari ja siinä oli tuo sykeharvesteri ja sillä vähän tuolla kokeili, mutta ei se oikein tuntunut sillä lailla. Ja tuli sitten laitettua tämä ja ajatus oli heti alusta alkaen, että siihen laitetaan energiakourat, voi täällä omia mettiä, näitä risukoita lähinnä. Ja no niitä sitten tuohon tehtiinkin harvennusta ja niin siinä sitten tuli, että miksei se voisi olla sitten kourakin. No, taas jotakin. Niin. Ja sitten se tuli ajatus siitä lähti, että vähän kyseli näitä kouria ja sitten tämmönen, ei sitä käytetty, mutta siinä sitten kun sitä selvitteli, niin oikeastaan niin
tämmöiseen koneeseen, missä on vähän voimaa, niin tämmönen telasyöttöinen on tänne Lappiin niin ehkä paras ratkaisu, koska tässä perustuu lähinnä tuohon pitävyyteen, telan pitävyyteen tuo karsiminen, niin tuossa rullasyöttöisessä se perustuu siihen nopeuteen ja massaan, niin tässä kun ei sitten ole sitä tehoa, että sitä nopeutta saa, niin sillä sitten tuli tämän ketonkoura. Ja no tämä W-malli, missä on tämä 5-piikkinen ketju, niin tätä oli vuosi sitten, kun minä tämä hankkinut, niin oli jo ensimmäiset kourat niin laitettu markkinoille. Sitä aikaisemmin oli se pelkkä Forsti, missä on, onko se nyt 2 vai 3, taitaa olla 3 siinä se telan leveys. Sitten kun sitä selvittelemään, että mitä se tarvitsee se, väärä tapiti, mitä se tarvii se hydrauliikka, että se mitä tämä kaivuri tarvitsee, että me saadaan toimia tämä koura. Ja no se, että niitä on laitettu joitakin, on kuulemma laitettu tuolla lisää hydrauliikkaa ja sitten Matekolta selvittelin sitä, että onko näitä tehty ja sieltäkin, että kyllä niihin on laitettu näihin pieniin. Ja hydrauliikka liikkeestä sitten hommasi spekseillä vasaraventtiilin tähän ja sitten asensin sen paikalleen. No siinä sitten tuli pieni haaste, että mitenkä saan herätyksen toimii se. Ja no, Matekolle kyllä täytyy kaverille kyllä nostaa hattua, hyvin auttoi ja neuvoi ja laittoi jopa kytkentäkuvat ja niin sitten aika, niin siinä oli vähän ensin, että löydän sen, oli vaan merkintä kuvassa, että P-tuluppa pitää löytää ja paikkakin missä ja vähän oli siinä, meni muutama päivä ennen kuin äkkäsi sen semmoisessa jatkon päässä olikin se tuluppa, en sitä aluksi oksannut. Sieltä kun me löysin, niin sitten minä sain sen kouran vasaraventtiilin pelaamaan. Ja siihen mennessä oltiin jo tuo koura asennettu tuohon tähän jatkopuomiin. Ja oikeastaan voisi siitäkin kertoa sillä, että miksi se on tässä jatkopuomissa tällä lailla. Niin, tätä kouraa laito, mulla oli jo tämä TMK-puomi ja sitten se 200 koura. Ja alkuun olikin ajatus niin, että laitetaan omalla jatkopuomilla tämä koura. Mutta kun sitten niitä puomeja tuolta markkinoilta selvittelin, niin siellä oikein ne on tehty vähän sitten niin noista tuommoisista traktorin puutavaranustumien jatkoista ja näytti vähän hempuleilta ja mulla oli tämä TMK-koura tässä, niin siitähän se sitten ajatus lähti, että myöhänkin ainakin tämän päähän se. Ja tässähän on tämä Ajameera, tämä jatkoko, tämähän on rakenteeltaan erilainen kuin tuommoinen normaali jatko, koska energiakoura kun laitetaan, niin se otetaan tyveltä kiinni, niin voimat tulee erilaiset mitä tämmöinen riipukkeessa oleva tuohon jatkoon ja tämähän tietenkin painava on, mutta kyllä tämä niin luja on tässäkin hommassa, että tenholle vaan jos on kuulolla tai kattoo sattuu YouTubesta näkee videon, niin kyllä on mahdottoman hieno vehe, että ei ole mitään. Yhden kerran on alku ja lähti sylinteri pää irti, mutta ei ole kyllä mitään muuta kuin ei ole tarttunut mitään, eikä hirveästi ole ajettukaan, mutta ei ole tarttunut remontteja tehdä ja kyllä jatko pelannut hyvin. Tietysti se vähän, kun se on mulla tuosta kauhan, niin se ei ole tähän niin kauhean nopea, mutta kyllä meillä silläkin pärjännyt. Mulla tuleekin tuossa on aivan meidän raja on tuossa, että muutama puu ja sitten pitää kääntyä takaisin. Tuoltahan voidaan vielä poimia tuo. Kierroksia voisi nostaa, kun ne on lämmin.
on kyllä siinä mielessä. Tuo me sitten itse rakennettiin tuo hydraulikka tuohon kouralle, eli se nyt on käytetty tuota TMK hydraulikkaa tuossa sillä lailla hyödyksi, että toki olen joutunut sinne isommat putket vaihtaa ja panneen yhden letkun sinne lisää, että me saatiin toimii sillä lailla, että tuo jatko toimii, kun se ei niin kuin perinteisesti se toimii sillä samalla hydraulikalla tuo jatkokin, niin mulla on sitten tuolla vähän joutunut venttiiliä laittaa ja että saa sen toimia. Mutta kyllä se pelaa näin ja ihan tällä näitä harrastushommissa. Nyt oli, tuostahan me saadaan, elikkä nyt kun tuli koivu, niin tuosta mustasta napista valittiin koivupuulaadun. Ja nyt siellä on kuitu, niin tällä mulla on täällä alapuolen napissa vaihan rangan ja aukassaan kouraan. Elikkä tuohan automaattisesti tekee tuota hakkuritoimintoa, kun se jää johonkin jummiin. Eilen aamulla oli kans tuon, kävin kyllä anturakki kattoo, jostakin syystä tuo ei tunnista tuota, kyllä pelaa se, että tuo saha käy tuolla, onko jäätä siinä, ei se kyllä pitäisi jää vaikuttaa induktiiviseen anturaan, kun metallistahan se kattoo, mutta eilenkin aamulla kun se lämmin ja 1100 tuntia on koneella siis 3 tonnia oliko olen ostanut tämä JCB. Ensimmäinen pyörivä kaivinkone on mitä itellä on. 2009 eli 2018 loppuvuodesta, oliko joulukuuta on tämä laitettu. Eli tässä me ollaan linjalla. Lähdetään tästä menneen takaisin päin. No tuossa hirviän paljon olekaan. No, tämä alkaa nousee jonkun päälle, mutta painetaan tuolla se, niin päässään tekemään tästä. Se nyt vähän joutuu vastatuuleen kauhoittelemaan, mutta eiköhän nämä pienet menet. Eli tässähän tämä nyt on vähän haasteena tässä lähityöskentelyssä tämä tyvitaittoinen puomi. No, eikö se? Nyt se on sitä. Tulisiko siitä kuitu? No juu. On tuohon roska. Tää tulee ihan hyvät. Ittekään ole ennen yhtään motoa ajeleskellut tai tuommoista, niin tosi hyvät ohjeet tuli tässä kouran mukana. Miten työskennellä. Ja sitten tietenkin Seppäsen Janne videohan se pitää katsoa 2 vuotta ensin, ennen kuin alkaa tekemään mitään. Kyllä siellä hyviä videoita on tuolla YouTube täynnä, missä näkee kun ammattimiehet tekee, niin eihän se mitään ota, jos niitä vähän katsoo, että miten ne pojat touhua. Ja ei muuta kuin tekemään sitten vaan. On tässä sen kokoista mettää, niin on laittanut tuon 4/6 päämitaksi, niin tulee aina kahta, jos kuituakin tekee, niin tulee sitten 2 ihan automaattisesti. Lähteeköhän tämä tuonne vastatuusta ja painettu kouralla. Noin.
ylöspäin. On pikku paine päälle ja 2 kertaa on tullut koneen päälle. Oikeastaan ei tullut, kerran tuli tuohon, mutta me ollaan tehty tämmöiset aika hyvät kalterit tähän, niin eihän se tiennyt nuo mitään, kun vähän latkoa riippas ja jaa, mulla jäi puu valittu. Mä tosta vähän miten. Mulla tukkikin tässä mukana, mutta en oo viittinyt kovin. En oo tehnyt kovin huonoja tukkeja, et yrittänyt katsoa parhaimpia. Mutta muuten on, sekin oli silloin, että oli, taisi olla eka talvi ja tykkylumi siinä vähän niin kuin pisti myötätuulin kaatelin, mutta se olikin ne oksat ei hoksannut, että niin paljon lunta, niin sehän pyörähtikin tuosta ja pyörähtikin sitten, mutta ei se tosiaan käynyt kuinka. Ja annetaanpa puulaatu tuohon rangastetussa. No niin, ja sitten pyöräytetään tuossa. Mutta siinähän sitä oppii, kun sitten oppii vähän katsomaan, että miten se kannattaa touhuta. Työhän se aina opettaa. Telo on jo 4 kertaa ajanut telaan pois päältä ja juuri sen takia, että kun tällä lailla ees takaisin venkunoin ja jossakin niin tuossakin on kantoja tuota vasten kun venkuloit ees takaisin, niin sehän lähtee pois päältä. Ja sekin kun mulla on uudet telat ostanut tähän, niin sittenpä se onkin aika lujaa panna paikalle, kun se ei, varsinkin jos ei tuo on lunta ja jäätä tuolla kiristimessä, niin kyllä ei mene aivan helpolla, että joutuu kyllä taljalla ja vääntelemään, mutta kyllä kun sen saa siihen päälle, niin se sitten kyllä pyörähtää ajamassa. Ei saa sillä YouTuben neuvolla, että tapaat vaan liinalenkin ja päät kauhalla tuohon telaan, niin en ole vielä ainakaan oppinut sitä hommaa. Jos joku päivä oppii. Mutta nyt ei saa se. Nouse paljon. Vähän huntsia tässä kohta, mitenkä millä näitä laittaa. Se tuolta saa ne otettua nuo risuut. Niin. Mutta se on oppirahat, ne on maksettu. Mä vois kyllä tuohon linjalle lappaa kyllä noita risuja. Se onkin aika paljon näitä kerätä näitä risuja. On vähän kalallakin on tykkylutta. No, ryppäne pystyssä. Otapa tuosta tuo risu ensin pois. Eikö nähdä? Tännehän menee jo nämä lähtee. Riittävän kauas, ei ole ensimmäisenä tiedä. Sitten jos tuosta tuon kuusen tekisi pois eestä, niin se ei ole sitten risuja tuolta.